kunnossa ku edes on yövuoro. Suonissa soi kofeiini ja burana sekakuoro. Näin mä pysyn vireänä, mukavasti turtana, vähän takakireänä. Kaikki tulee tarpeeseen, kun vaihdetaan käytäntöön karkeeseen. No nyt se koltti holsteri, parkkihalli. Mondeo kuumikärry kenttäsikamalli. Idalottaa eteen, mä polvistun sen juureen ja tunnen taas yhteyden mystisen ja suuren, joka tietyt osat aina ottaa mua aivoon ja tyrkii taas kohti moraalista raivoa. Eikä kulu aikaakaan, kun jo pöisijöitä pääse raivaamaan. Kotulasta Myllypurokausta kohti Itä-vitu-keskusta. Takapuskurissa kiinni pöllittyä Lexusta. Eikä täällä mitään varoituksia anneta. Yllätys on paras tapa toinen tieltä kammeta. Ja niinku amatöörit tiputetaan divariin, niin pöisijöiden bailut päätyy Hansasilla pilariin. Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! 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 Monenlainen ressi, mun elinvuosi verottaa mut suurimpana taakkana. Mä pidän tietty nottielta rottaa, ja siinä missä mainitaan on se paha, kenen kanssa kohta painitaan. Ei oo vuoteen nähty, ja meno oli arkista, mut nyt mä yytän sen Puotiharjun parkista. Tarkistamasta samoja vanhoja rysiä, kuumeessa killittää 929. Ja heti kun ovi aukee, niin takastana saletti. Tää kenttäsika ja pamppu molemmat teräksestä valettiin. Eikä mä jätä mitään aikeeseen, vaan veidä teleskooppipampulla polvi taipeeseen. Yes! Vittu mitkä fiilarit! Se oli mun aloitusvoitto, mutta tiedän, että todellinen voimain koitto vasta on edessä. Ja ennen kuin edes tajun, niin mun silmät on niin sumeena omasta verestä, että mä kadotan sen jyrsiä. Rautaperäiset toimittaa asiaiskärsiä roolia. Nyrkillä päin näkö sitä vätystä ja raporttilaita, vaiket vastusti pidätystä. Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! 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 Aurinko nousee ja raikastaa pinnat niinku rakennusvirasto. Mut ite on vieläkin vaan ihan vittu pinnat siitä nöyryytyksestä. Ja masureissa nousee mielestä kaikkea muutenkin skeidaan, niinku se Vuosaaren juttu. Rantatontilla asuu yks kenttäsika tuttu, joka sataman rakentamisesta on valituksiin ruustannut. Et mudan seas säilyistä nipat, joita on kuskannut sinne ennen kuin aloin niitä Söderkulaa kuoppaa. Valitukset kaatu, aloitettiin ruoppaa, ja tässä vaiheessa kysymys on enää sitten ajasta, milloin laihtuneita niidereitä mudan läpi kajastaa. Mut en mä märehdi, ja kyl se aina piristää, kun vahingossa käsiraudat lihanasti kiristää. Ja niinku sanoin, ei oo tapana arkailla, toimi siinä vaiheessa, kun joku talo varpaita silmä tai hammas ei ne kelpaa kenttä sijalle. Komisario jyrkkä astuu tissiposken tilalle. On käräjät, ovi ja oma käden oikeus, ja se oma käden oikeus on se korkein vitun oikeus. Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! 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 Kenttäsika kehtaa! Yeah! Yeah! Yeah!